Nyt meillä on mielenkiintoinen uutuus Electureiltä, eli tämmönen V2L virran ulosotto boksi. Nissan Leafille käy ja sitten esimerkiksi Mitsubishi Outlander Heavylle. Ja jotta se toimii, tarvitaan tää Electurein CCS Sademo-adapteri. Kytketäänpä se tänne autoon kiinni tuosta. Pitää napsahtaa hyvin paikoilleen. Sitten laitetaan boksista tää virtakaapeli tähän autoliittimeen kiinni. Noin. Sitten painetaan vielä täältä boksista toi virrananto ulos päälle ja sitten pitäisi alkaa tapahtua. Eli tuolla Leafissä alkaa nuo vilkkumaan, eli se on noin puolet akusta jäljellä tuosta 62 kilowatin akusta. Ja nyt mä oon laittanut tähän, tässä on kaksi näitä EU-sokeet liittimiä. Siellä on myös tommonen tuuletin tuolla. Eli tässä saadaan 3,5 kilowattia tehoa ulos. Nyt mä oon tämmösen matkalaturi kytkenyt siihen paikalleen ja katsotaan nyt sitten onnistuuko tää Toyotan sähköpakun lataus tässä. Näin, katsotaan. Tämmönen sähköpaku ja laitetaan tuohon kiinni noin. Sieltä napsahti lataus käyntiin ja täällä rupesi matkalaturissa vilkkumaan. Tuo lataus, eli näyttäisi toimivan tää systeemi. Eli tää on nyt ensimmäinen, mikä on tullut Suomeen.